Ja täys yli nypyn 8. Nyppy täys ja vasen täys 150. Hae vasen täys 140. Vasen täys yli nypyn ja nyppy täys hyppää 120. Oikein täys yli nypyn 8. Ja huomio oikein helppo yli nypyn hyppää sido. 7 ja oikein eri helppo yli nypyn 7 ja oikein eri yli nypyn 8 ja nyppy täys hyppää 120, nyppy täys hyppää 120 ja oikein nopea 5 ja vasen täys yli nypyn 8, vasen pitkä eri kirraa, suppu oikein pitkä eri miinus kirraa nopeasti 8 ja oikein pitkä eri pyöreä kirraa, tuosta pitkä eri pyöreä kirraa 4 ja vasen eri tiukka 5 ja nyt on vasen eri tiukka kallio sisällä 100 oikein eri miinus tuosta miinus 120 ja hae vasen eri ja nyt täys 7 vasen pitkä eri kirraa vähän 110 ja oikein eri jatkuu oikein eri tiukka tumppu. Ja nyt oikein helppo sisältä 120 vasen täys yli risteyksen 200. Nyt oikein täys 100 pitkä nyt täys 7 ja nyt oikealle 5 oikein miinus kirraa suppuu kiven sisällä. Ja vasen eri leikkaa. 5 ja vasen eri miinus suppuu kallio sisällä. Oikein eri älä 5 ja vasen eri miinus 7. Nyt 5 ja oikein täys 8. Ja nyt oikein täys 200. Oikein eri sisältä kivi ihan sisällä 7 ja vasen eri yli nypyn heittää 7. Vasen eri pidä sisällä mutta kivi sisällä 130 ja nyt vasen täys 100. Tupla huomio, nyt oikein nopea kallio sisällä 250 ja pieni nyt täys 100. Oikein eri helppo suppuun ja nyt täys 120. Huomio vasen hidas risteys takavino, älä valuta. $260. Hae oikein eri sisältä älä. Tuosta hae oikein eri sisältä älä. Ja vasen eri ehkä jouhee 100. Oikein eri tiukka kirraa älä. Ja vasen pitkä täys 170 ja nyt oikein täys 120, hae vasen täys 120 vasen täys 7 ja nyt oikein nopea ja vasen täys ja nyt oikein eri ehkä jouhee tumppuun tuosta nyt oikein ehkä jouhee tumppu vasen täys 8 nyt vasen laita täys 120 vasen täys 8 oikein pitkä eri 120 ja nyt vasen eri helppo pidä sisällä 150 ja oikein eri ahdas yli nypyn ja pitkä nyppy täys 150 hae vasen täys yli nypyn 120 ja vasemmalle 7 oikein hidas risteys ahdasta. Saattaa ja nyt oikein piru pitkä nopea kirraa. Toista nyt oikein piru pitkä nopea kirraa. 4 ja vasen pitkä nopea kirraa. Pitkä nopea kirraa. 7 ja vasen eri ehkä pyöreä. 5 oikein täysylinypyn. Ja nyt 7 oikein eri pyöreä. 7 nyt 4 vasen eri miinus kirraa ahdas. 5 ja oikein eri jouheen. 8 oikein jouheen. 120 ja nyt täys. 150. Hae oikein helppo. 8 ja vasen nopea yli nypy kivi sisällä.
7 ja oikea eri miinus kirraa. 7 ja nyt vasen eri jouhee suppu. 7 huomio, nyt oikea pitkä nopea kirraa ja vasen pitkä hidas. Kirraa. Ja vasen pitkä hidas. 5 oikea eri jouhee. 7 ja nyt vasen pitkä hidas kivi sisällä. Pitkä hidas kivi sisällä. 2 oikea nopea kallio sisällä. 8 oikea eri leikkaa vähän. Vasen eri pyöreä suppu ja oikea eri pyöreä. 8 vasen eri helppo suppu. 7 oikea eri miinus kirraa kivi sisällä suppu ahdas. 5 ja nyt oikea täys. 8 vasen nopea ahdas. Ja oikea täys. 8 nyt vasen eri pyöreä paha kallio sisällä. 5 ja huomio vasen hidas risteys pelättäkin sisällä. 8 ja nyt täys 120. Hae oikea täys. Ja nyt 8 oikea täys 200. Oikea eri. Ja vasen täys 8. Ja nyt oikea eri ahdas risteys. 5 oikea eri tiukka kirraa. Tiukka kirraa. Ja vasen täys 100. Vasen täys yli nypyn. 7. Vasen täys yli nypyn. 8. Ja nyt oikea eri helppo. 8 oikea eri tiukka kirraa suppu. Ja vasen pitkä eri. Ja oikea eri jouhee. Nyt vasen eri pyöreä pidä sisällä kirraa vähän. 100 ja vasen nopee. Toista nopee. Ja oikea eri tiukka ahdas. 150 ja nyt täys miinus. Sido, toista nyt täys miinus. Sido 9 ja oikea eri pyöreä yli nypyn 7. Huomio oikea nopea kirraa kallio sisällä. 8 nopea kirraa. Ja vasen täys yli nypyn 7. Vasen eri pyöreä. Jatkuu vasen eri kirraa suppuun. Ja oikea eri helppo sisältä. 150 ja nyppy 4 vasen eri tiukka ahdas. Toista nyppy 4 vasen eri tiukka ahdas. 7 ja vasen täys yli nypyn 120. Oikea eri pyöreä, jatkuu oikea eri miinus yli nypyn pidä sisällä. 8 ja nyppy eri plus sido. 120 ja oikea eri suppu.